Joo, päivää kaikille. Mukavaa olla täällä. Vaikka tämä otsikko on kauhea, Päivi kysyi tammikuussa ja mä sanoin, että joo, että sehän kuulostaa mielenkiintoiselta. Ja sitten on pikkuhiljaa tämä hetki lähestynyt ja kainalot hikoilee ja mä soitan kaikille kavereille ja sanokaa nyt, mitä mä tästä puhuisin. Ja tietysti mä esimerkiksi soitin mun hyvälle kaverille Tomille, jolle aina, en aina, mutta usein soitan, kun tulee hankaluuksia ja mitä tästä nyt puhuu. Ja Tomin vastaus oli heti se, että niin kuin, Tomi on niin kuin, semmoinen pesusieni, kun sinne panee tipaa vettä, niin se roiskahtaa ja kasvaa. Ja se heti alkoi sanomaan, että no sehän on sitä, kun me tehdään verkostotyötä, dialogista verkostotyötä, niin ihmiset on tajunneet se, että ei me voida olla sen ajan vanki, mikä meille annetaan, vaan dialogi vaatii aina aikaa. Ja sitten kun ihmiset ovat mukana siinä dialogissa, niin ne ymmärtää, että se on paljon antoisampaa tapaa tehdä työtä, kun ne vaan antaa aikaa sille prosessille, mitä on olemassa. Joo, no niin, se on yksi hyvä ajatus, joka tulee tähän teemaan, aika, suhteet ja muutos. No sitten tuossa toisessa päivänä se lounasta meidän projektissa, meillä on semmoinen projekti, missä me tutkitaan, että millä tavalla kaksi terapeuttia ja pariskunta, millä tavalla me virittäydymme toisiimme meidän ruumiin kielellä. Me mitataan tämmöistä autonomisen hermoston reaktioita kummallakin puolella. Ja Virpi-Liisa Kykyri, joka on yksi tutkija, siinä hän on kuorolaulaja ja on erittäin kiinnostunut musiikista. Ja se Virpi-Liisa sanoi, että on sitten kumma, kun aina kun hän lukee näitä artikkeleita, missä puhutaan, että musiikkiterapia on hyvin vaikuttavaa aivotoiminnalle. Ja sitten ne aina ihmettelee, että kuinka se niin voi olla. Niin että mistä se semmoinen ihmitys tulee, koska musiikkihan on ihmisen ensimmäinen kieli ja ensimmäinen olotila. Se on itsestäänselvyys, että se vaikuttaa, mutta että vain niin kuin ikään kuin tieteessä sitten voidaan tehdä kysymyksiä, että miten se vaikuttaa, kun se on enemmän niin kuin samanlainen muutos ja samanlainen elämän ilmiö kuin hengitys on meille. No sitten vielä kolmas tämmöinen asiaan liittyvä ikään kuin johdanto on se, että eilen olin vetämässä yhtä verkostokokousta ja se oli kysymys semmoisesta 8-vuotiaasta tyttärestä, joka ei mene kouluun. Ja sillä on hyvin pitkä historia, muun muassa siihen liittyen, että hänen äitillään on ollut psykoosi ja äidin ja isän välit ovat eronneet, ovat kauheat. Ei niin kuin tule millään tavalla toimeen keskenään ja tämä koulunkäynti on ikään kuin siihen liittyen. Äiti on saanut hirveän hyvän terapeuttisen hoidon ja toipunut psykoosista sitten näkee ja kokee asioita paljon selvemmin kuin aikaisemmin. Ja mä tulin ulkopuolisena siihen eiliseen keskusteluun ja pikkuhiljaa mulle alkoi tulla semmoinen mukava mielikuva, koska kaikki nämä ihmiset, erityisopettaja koulusta ja sosiaalityöntekijä ja äiti ja äidin täti kertoo, että kuinka ihana ihminen tämä on, tämä tyttö, sosiaalinen ja vilkas ja niin poispäin. Hyvin paljon positiivisia asioita. Ja äidin tuska oli raastava. Melkein joka toisessa lauseessa, kun hän puhuu, hän alkoi itkemään siitä asiasta. Ja mä en voinut väistää ajatusta se, että äiti, koska hän on niin paljon tervehtynyt, hän kokee paljon asiat paljon selkeämmin kuin mitä oli mahdollista vuosi kaksi sitten, jolloin asiat näytti olevan paljon pahemmin. No taas ilmiö siitä, että asiat ovat muuttuneet monella tavalla jo. Ja ehkä se haastaa meitä ajattelemaan sitä juuri tähän kartteesialais-newtonilaiseen juttuun liittyen, että me emme ole vain tekemässä töitä, jotta me ikään kuin määritämme, että se muutos alkaa nyt, vaan me olemme koko ajan siinä muutoksessa ja elämässä. Me eletään sellaista aikaa, se on vähän semmoinen, se hiipii tänne huomaamatta, koska me ollaan aina osallisena. Meillä on tapahtumassa semmoinen valtava ihmiskuvan muutos. Me ei oikein ymmärretä, mitä kaikkea se on. Mä yritin löytää siihen tarpeeksi ison sanan kuvaamaan sitä, mitä on tapahtumassa. Ja että se vaikuttaa kaikkeen, tai toivottavasti vaikuttaa, mutta että toivoisin, että nyt kun se ihmiskuvan muutos on tapahtumassa, niin oltaisiin ikään kuin aktiivisia sen suhteen, että se saa tilaa. Koska sitä kautta niin kuin koko meidän auttamis
järjestelmän peruslähtökohdat voisi olla aivan erilaisia. Todella kiitän tätä esitystä, mikä äsken tuli, joka on juuri siitä, että lapsi osallistuvana, kaikkein osallistuvana, johon tämä uusi tutkimus liittyen intersubjektiivisuuteen ja kaikkeen kertoo, että se pieni lapsi on ensimmäisestä hengenvedosta lähtien aktiivinen vuorovaikutuksen osallistuja ja luoja. Ja entäpä jos me otettaisiin sellainen asia tosissaan, eikä ajatellakaan, että lapsi on kasvatuksen ja opetuksen ja suojelun kohteena, vaan aktiivinen osallistuja kaikessa siinä. Lapsi opettaa, lapsi tekee vanhempansa, ihan pieni lapsi. Mitä se voisi merkitä esimerkiksi niille vanhemmille, jotka ovat avun ja tuen tarpeessa? Kuinka ne voivat olla mukana prosesseissa, että heidän pikkulapsensa tekee heidät äidiksi ja isiksi niiden kaikkien haasteiden kanssa, mitä he ovat elämässä? Mä otin vain yhden esimerkin tästä muutoksesta. Muutoksen suuruudesta tuo Daniel Stern, joka oli siis psykoanalyytikko ja joka on tutkinut tämmöistä pienen vauvan ja äidin varhaista vuorovaikutusta ja on tullut siitä tunnetuksi ja sitä myötä muutti koko terapeuttisen käytäntönsä, sanoi sen hyvin voimakkaasti. Hän sanoi, että me olemme kokemassa vallankumousta, että tämä meidän näkemys elämästä, mitä me kohtaamme, niin se lähtee siitä, että mieli rakentuu tämmöisissä sensorimotorisissa, sanotaan ruumiin toimintoissa, aina suhteessa joihinkin muihin. Ja jos ajattelee, minkälainen tämmöinen valla oleva psykoanalyyttinen käsitys oli 20 vuotta sitten, se oli aivan erilainen. Ja tämä on vain yksi pieni esimerkki. Mutta mä palaan näihin asioihin vähän enemmän. Mä olen näitä kalvoja tähän kirjoitellut enemmän itselle muistaakseni, että mitä kaikkea tulee mieleen, että tässä ei ole niin paljon kovin niin kuin, ikään kuin tämmöistä uutta informaatiota, ehkä jotain, jos mä pääsen niin pitkälle, että kerron joistain tutkimuksista, mitä on tehnyt. Mutta mä ajattelin, että mä todella niin kuin ensinnä vähän yritän avata tätä tämmöisen ihmiskuvan muutoksen merkitystä meidän työkenttään näiden kolmen ilmiön pohjalta ja sitten vähän sitä, että mitä se merkitsee sen tiedon luomisen ja tutkimuksen kannalta ja ehkä myös sitten jotenkin käytännön, kun mulle tämä tiedon luominen ja tutkimus on aina yhteydessä siihen käytäntöihin, mitä me kehitetään. Ja niin kuin ehkä tuossa jo tuli niin kuin esillekin, niin mä itse teen niitä kaikkea. Mä olen ehkä nyt eniten teen tutkimusta tällä hetkellä, mutta teen koko ajan terapiatyötä ja kutsutaan mukaan vetämään verkostokokouksia ja koulutusta ja niin edelleen. Että mulla on myös tämmöinen hyvin moninainen näkemys tähän työkenttään. Mutta se on psykologinen, psykoterapian tutkimuksen kannalta, eikä sillä tavalla sosiaalityöhön, vaikka tietysti mun koko ammatillinen ura on syntautunut työskentelyyn verkostojen ja perheiden kanssa, ja niissä tilanteissa hän ei nyt tehdä eroa sille, että onko se ongelman lähtökohta psyykkinen vai joku sosiaalisiin tilanteisiin ja lastensuojelutarpeisiin liittyvä. Mutta näistä kolmesta kysymyksestä, aika, suhteet ja muutos, ja ajattelin, että jos aloittaisi sitä helpommasta, se on tämä suhteet. Ja minkä takia se on helpompi mulle, niin mulle se on yhtä kuin elämä. Että me kun me tullaan elämään, me synnymme suhteisiin. Ja näistä suhteista tulee meidän psyykkinen rakenne. Mä en ajattele, että meillä on jotakin sellaista kuin persoonallisuus tai identiteetti tai itse tai jotain muuta, vaan me olemme koostuneet niistä suhdekokemuksista, mitä meille alkaa kertyä aivan ensimmäisestä hengenvedosta lähtien, kun me tullaan maailmaan ja se pikkuvauva alkaa kokea äidin ja isän tuoksuja, kokee niiden kädet ja kaikki ne. Nämä tulee minun ruumiilliseksi kokemukseksi muista ihmisistä ja tämä on sitä, mitä sanotaan tämmöiseksi voices of the mind, tämmöistä niin kuin elämän äänissä elämistä. Ja kaikki nämä suhteet jättävät jälkensä meidän ruumiin muistiin. Eräällä tavalla kaikista niistä on meillä kokemus meidän ruumiin muistissa. Ei tietenkään minä tämmöisenä kokonaisena pakettina, vaan eri aistin alueilla. Ja
ne ovat tämmöisissä sisäisissä, tai niin kuin Kauko Harakka puhuu tämmöisistä vertikaalisena kokemuksena, jotka ikään kuin aktivoituvat aina liittyen siihen tilanteeseen, missä me elämme ja keskustelemme. Ja sitten samaan aikaan se elämä toteutuu aina tämmöisessä niin kuin tässä ja nyt tapahtuvassa vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa. Ja ne kummatkin ovat niin kuin läsnä aina ja koko ajan. Kun me tehdään verkostotyötä tai aikoinaan kun kävin koulutusta perheterapeutiksi, niin tämä horisontaalisuus ikään kuin ylikorostui. Ajateltiin, että se on tavattoman tärkeää ja verkostossahan ajatellaan, että tämä on se sosiaalinen verkosto. Mutta että tämä niin kuin ikään kuin uusi ymmärrys mulle merkitsee niin kuin sen ymmärtämistä, että niiden ihmisten mukana eilisessä kokouksessa olikohan meitä 8 ihmistä kaiken kaikkiaan. Silloin tavaton määrä muita ääniä, mitkä siihen tulee. Siihen meidän keskustelu sitten menikin. Että se nuori tyttö, joka oli tulossa, hän itse asiassa tahdisti niin, että hän kääntyi sitten ovelta takaisin eikä tullut, mutta hyvin paljon se keskustelu käsitteli sitä, että mitä hän olisi sanonut, jos hän olisi tässä paikalla. Yksilön käsite on tällä tavalla ajateltuna mahdottomuus. Me emme voi olla yksilöitä, eristäytyneitä, meidän raja ei ikään kuin määrity meidän ihossa, vaan aivan alusta lähtien toisesta tulee osa minun omien tunnetilojen säätelyä. Ja tästähän on käytetty tätä intersubjektiivisuuden sanaa ja merkitystä. Toinen on aina osa minua, ja minä tietysti olen mukana toisessa, ja kaikki ovat tämän kokeneet. Elämän tarkoitus on dialogin synnyttäminen näiden eri kokemusten ja äänten välille. Ja tässä on yksi semmoinen valtava mahdollisuus kaikkeen auttamistyöhön, koska oltiin me kuinka vaikeassa asiakastilanteessa hyvänsä, niin yksi on varmaa. Tämä ihminen, me saatetaan sanoa jostain nuoresta, että se manipuloi ja slittaa ja tekee kaikkea negatiivista ja että se kai ei pääse mihinkään suhteisiin, mutta se ei ole mahdollista. Kukaan ei voi olla vastaamatta, koska se semmoinen dialogissa oleminen on yhtä olennaista kuin hengittäminen. Jos emme hengitä, kuolemme. Jos emme ole dialogissa, kuolemme. Ja niinpä kaikilla ihmisillä on oman ruumiin kokemuksissa tämä. Ja tietysti meille on hyvä kysymys, että millä tavalla me voidaan ikään kuin tehdä tilaa sille, että se vastaus, jonka ihminen antaa, niin voi tulla osaksi meidän vuorovaikutusta. Me uimme koko ajan tämmöisessä elämän tai tietoisuuden virrassa, jossa me ei voida koskaan pysyä samana, koska me ollaan koko ajan semmoisessa vastaamisen suhteessa. No se tietysti on jo niin kuin tähän muuttumiseen liittyvä juttu, mutta mulle on tärkeä tämä amerikkalainen psykologi kuin William James. Tämä on aika jännä juttu, että vaikka mä sanoin, että eletään tämmöistä valtavaa ihmiskuvan muutosta, niin 100 vuotta sitten jo William James ikään kuin psykologian ja filosofian puitteissa oli tässä samassa ajatuksessa. Ja sitten se ikään kuin psykologia teki toisen valinnan, se alkoi suuntautua kokeellisiin tutkimuksiin ja eristämään ilmiöitä tutkimuksen kohteeksi. Mutta William James sanoi, että meidän kokemukset ovat tämmöisiä niin kuin taipumusten, tai mitä se tendenssi sanoi, onkaan niin kuin aistimuksia, jotka ovat usein niin heikkoja, heiveröisiä, että meidän on aivan mahdotonta pukea niitä minkäänlaisiksi sanoiksi. Ja ne niin kuin vain luo tämmöisen discriminative sense, tämmöisen niin kuin erottelevan tunteen siitä, mikä on samaa ja mikä on eriä kuin se on ollut aikaisemmin. Ja niinpä tämä tämmöinen meidän sisäinen aistimus, mä en oikein tiedä, mikähän se suomenkielinen sana voisi olla, mutta siis aistimus siitä, että joku on samanlaista tai joku on erilaista, on paljon tärkeämpi kuin se, että me etsitään tämmöisiä toistuvia tapoja ja selitetään ilmiöitä. Ja kun me ajatellaan sitä, niin me tulemme aina osalliseksi niitä. Me ei oikein koskaan voida sitä ilmiötä yhtä hyvin meidän auttamistyössä kuin edes tutkimuksessakaan eristää siihen kohteeseen. Tai tietysti ihan tutkimuksessa tehdään, että eristetään, mutta sitten se ei ole enää validia sille tutkimukselle. William James irvaili aikoinaan sille, että ajatelkaapa tutkija, joka on kiinnostunut joesta.
No niinpä se ottaa sieltä yhden pyörteen siitä joesta ja ottaa sen erilleen ja panee sen laatiksoon ja tekee siitä tutkimuksia. Ja kun se on tehnyt tutkimuksensa valmiiksi, se pastaa sen pyörteen takaisin sinne jokeen. Ja usein nämä tietysti niin kuin äärimmäiset kokeelliset tutkimukset ovat aivan yhtä valideja kuin tämä William Jamesin ajatus. No, sitten tulee vähän vaikeuksia. Tuo ensimmäinen oli helppo. Mutta sitten kun miettii, mitä on muutos ja aika, niin ne onkin vähän hankalampia. Mutta jos ajattelee tuota, mitä William James aloitti, niin hän todellakin sanoi, että ilmiöiden eristäminen yhteyksistään ei ole validia. Se ikään kuin tulee elämälle vieraaksi. Valentin Volosinov, joka on siis tämmöisen dialogisuuden yksi oppi-isä, puhui siitä, että muutos nähdään aina ensimmäisenä kielen muutoksessa, keskustelun muutoksessa. Se on ihan hyvä osviitta, jos ajattelee, että työskentelee jonkun verkoston kanssa tai jonkun perheen kanssa, niin ensimmäisiä merkkejä siitä, että asiat alkaa mennä hyvään suuntaan, on se tapa, millä ihmiset alkaa puhua asioista, ja me voidaan olla siinä tietysti avuksi paljon. Ja sitten pikkuhiljaa saattaa alkaa tapahtua muutosta, joka näkyy myös sitten ihmisten kokemuksena ja tuskan vähenemisenä ja siinä, että se nuori menee kouluun enemmän ja niin poispäin ja niin poispäin. Mutta mä enemmän ja enemmän ajattelen, että itse asiassa se olennainen muutos tapahtuu jo ennen sitä, kun se näkyy siinä kielessä. Se näkyy jo siinä tavassa, millä me aistimme niitä erilaisuuksia meidän ruumiissamme. Se on niin kuin tämmöisen oman ruumiin käyttäytymisen ja kokemuksen muuttumista ennen kuin ymmärrän sen tapahtuneeksi. Ja tämä on semmoinen haastava juttu, koska meillä on niin hirveä tarve pukea ilmiöt ymmärretyiksi ja sanoiksi selitetyksi. Ja se voi olla vahingollista. Koska se meidän tarve muokata joku tarina sille, niin voikin ottaa pois sitä voimaa, mikä tapahtuu sillä, että ihmiset voivat kokea ja jakaa ja tulla saman tunteen jakajaksi siinä. Tämä on se meidän tutkimus, mitä me tehdään, että huomataan, että me aletaan elää eräällä tavalla niitä samoja tunteita. Ja jos ne tunteet, tai totta kai lastensuojelussa, tai mä oon tehnyt paljon työtä psykoottisten perheiden ja ongelmien kanssa, nehän on vaikeita, hirveitä tilanteita. Ja se tuska, mikä ihmisillä on, se tulee meidän, jo mä kuulin tuossa alussa, kuka se sanoi, että ei, sosiaalityöntekijä ei voi olla ahdistumatta. Ei tietenkään voi, koska me olemme ihmisiä. Ja jos meillä on liian aikaisin ikään kuin tarve pukea se tarina sanoiksi, niin silloin me ei auteta niitä ihmisiä. Me autetaan itseämme saamaan joku asia kontrolliin, mutta ei sitä muutosta, mikä voisi kasvaa todella siitä, että he osallistuvat siihen samaan prosessiin. Tuossa on ihan yksi viite siitä meidän tutkimusprojektista. Mä olen todella innostunut siis siitä, että saatiin semmoinen hyvä rahoitus tehdä tutkimusta, jossa katsotaan todella, että kuinka me olemme dialogissa ruumiillamme toistemme kanssa. Tietysti dialogissa muutenkin, mutta sillä seurataan pariterapiatilanteessa pariskunnan ja kahden terapeutin välissä toisiinsa ikään kuin sovittautumista. Ja myös, niin kuin ei pelkästään, mutta yhtenä osana kaikesta viidestä katsotaan, että millä tavalla me reagoidaan autonomiseen hermostoon. Ja yksi sellainen havainto, mikä me on jo nyt tehty, on se, että todellakin niin kuin nämä osallistujat synkronoivat toisiinsa siinä tilanteessa 85% tapauksissa. Ja terapian kuluessa sellainen synkronisaatio alkaa kasvaa. Semmoinen hämmentävä havainto on se, että ne terapeutit näyttää olevan enemmän synkronisaatiossa toistensa kanssa kuin ne pariskunnat. Me oletimme ihan päinvastoin, mutta ehkä se on sitten luontevaa. Että jos olette perheissä, niin varmaan tiedätte, että siihen perhe-elämään siihen tulee niin paljon sitten muuta kuin siihen, jos siinä on vain kaksi työntekijää, joiden ainoa tehtävä on hoitaa tämä homma hyvin, niin ne alkaa aika helposti sitten synkronoitua toisiinsa. Mutta se voi olla aika tärkeä havainto itse asiassa meille työntekijöille, että me voidaan niin kuin luottaa siihen, että mun kaverin ikään kuin kokemus tästä on ehkä samanlainen kuin mitä, samankaltainen kuin mitä se mulla on. No sitten se
minkä mä laittaisin vaikeimmaksi tämän ajan miettiminen, joka nyt liittyy justiin siihen, mitä se Tomikin sitten tuossa sanoi, että aikahan ei tietenkään ole mitenkään niin kuin tässä yhteydessä, jos mietitään suhteessa muutokseen tai suhteisiin, niin se ei ole semmoinen niin kuin kellolla mitattava käsite, joka on tietysti siis hankaluus, kun meidän työpäivät ja kaikki muut on kellolla mitattavia, että me ikään kuin kuitenkin sillä tavalla rytmitytään siihen rytmiin, minkä se aika suo. Mutta dialogissa se aika hidastuu. Me voidaan tulla alussa siihen keskusteluun kiireessä, mutta kun se dialoginen prosessi etenee, se aika menettää merkityksensä. No sehän on toistuva havainto, että ihmiset sanoo, että kuinka nyt pienet lapset voivat olla niin kuin vaikkapa tunnin tai kaksi tämmöisessä keskustelussa, ja sitten ne voi olla hyvinkin semmoisissa keskusteluissa mukaan. Eilisessä verkostokokouksessa opettaja tuli paikalle ja sanoi, että minulla on aikaa vain 40 minuuttia, käsitelläänpä nämä minun asiat tästä ensin alta. Ja niin se sitten istui 2,5 tuntia meidän kanssa siellä keskustelussa. Todellakin niin kuin se, ikään kuin se jakamisen prosessi ikään kuin muuttaa sitä ajan kokemusta ja merkitystä. Ja ei siinä enää pitkästytä ja eikä meillä ole enää tarvetta saada näitä asioita kontrolliin. Semmoinen saksalainen filosofi kuin Hartmut Rosa on puhunut paljon siitä, että tässä jälkimodernissa yhteiskunnassa sitä säätelee tämmöisen niin kuin elämän, mikä se oli semmoinen kiireytymisen eskalaatio, että kaikki asiat tapahtuu koko ajan kiiremmin ja meidän pitää tehdä. Ja sitten tämä tämmöinen niin kuin dialogiin asettautuminen on tietysti sen vastavoima, että siinä se kiire ikään kuin loppuu ja siinä tuleekin keskeiseksi sitten se, että millä tavalla me jaetaan tuota asioita. No se kiire tietysti loppuu myös monella muulla tavalla, että se muutoshan voi tapahtua tuota, miten vaan. Se voi tapahtua ihan yhdessä keskustelussa tai sitten tuota yhdessä tapaamisessa. Ja taas paljon edellyttäen se, jos me olemme avoimia sille ja hyväksymme sen, että tämä todella voi tapahtua, vaikka ongelmat on saattanut jatkua aika pitkään. Tai sitten se rakentuu niin kuin pikkuhiljaa. Eilen illalla mä olen mukana semmoisessa yhden nuoren miehen hoitoprosessissa. Hän asuu Yhdysvalloissa. Ja se alkoi 3 vuotta sitten, mä olin kerran käymässä, se perhe kirjoitti sähköpostia ja sanoi, että kun he haluaisivat tämmöistä avoimen dialogin tapaamista, että pitäisikö heidän muuttaa Suomeen, että he saisivat. Mä kirjoitin, että ei, mutta että mä olen tulossa yhteen semmoisen koulutustilaisuuteen paikalle ja että he voisivat tulla sinne. Ja sitten se tuli, siellä on äiti ja isä ja silloin 32-vuotias nuori mies, joka on ollut oikeastaan psykoottisena 16-vuotiaasta lähtien, kun hän alkoi käyttää huumeita. Ja hän oli hyvin, niin kuin, ei oikein vastannut, ei ollut missään kommunikaatiossa mukana. Ja eilen illalla, kun meillä 3 vuoden jälkeen on tämä keskustelu, niin hän on hyvin oikeastaan eloisa kaveri, jolla on hyvin niin kuin, semmoisia omanlaisia kiinnostuksen kohteitaan asioihin. Ja isäkin kuunteli ihan suu auki, you have never talked about it, se sanoi. Ja niin edelleen, että pikkuhiljaa se muutos sitten myös voi tulla, jos sitä ei ikään kuin pakoiteta. Mutta jos kiteyttää näitä 3 asiaa, niin, tai ehkä niin kuin kysymysmerkillä, niin ehkä voisi ajatella, että muutos tapahtuu väistämättä, kun me osallistutaan elämän virtaan. Muuhan ei ole todellakaan mahdollista. Ja se ilmenee heti sekä omassa aistimuksessa ja ruumiin tunteessa. Ja se koskettaa kaikkia niitä suhteita, missä mä oon elänyt. Ja saattaa ilmetä tässä ja nyt tapahtuvassa keskustelussa. Siis saattaa ilmetä niin, että se keskustelu alkaa muuttua. Se koskettaa kaikkia aina tässä ja nyt. Josta tietysti seuraamus olisi se, että kannattaisi todella niin kuin panostaa siihen, mitä tapahtuu tässä ja nyt ja niille kokemukselle. Koska tässä hetkessä kaikki tiivistyy, sekä se menneisyys, että se merkitys, mitä nyt tulee, että sitten se tulevaisuus, mitä ennakoidaan. Ja dialogia ei voi kiirehtiä ja toisaalta sen kiirehtimisen tarvekin. Ihan itsestään selvästi sitten siinä vähenee.
No, vähän enemmän siitä, että mitä se tämmöinen uudenlainen ihmiskuva on, mihinkä kontekstiin se asettuu. Mulla ei nyt ole mitään muuta historiallista katsausta kuin se, missä itse olen ollut mukana perheterapian kouluttautunut, tehnyt kliinistä työtä ja tutkimusta siihen. Ja semmoinen englantilainen psykologi John Crombie kirjoitti yhden artikkelin, jossa hän sanoi, että itse asiassa meillä on tapahtunut niin kuin tähän tutkimukseen liittyen tämmöinen uusi käänne tapahtumassa, että ensin me oltiin kiinnostuneita kovasti systeemeistä sitä, että millä tavalla vuorovaikutukselliset systeemit muodostuu ja millä tavalla se muutos on ikään kuin itseohjautuvaa siellä ja millä tavalla niissä niin kuin vaikkapa jotkut ongelmat tulee sen systeemin funktioiksi. No sitten tapahtui tämmöinen kielellinen käänne, syntyi sosiaalisen konstruktionismin liittyviä ajatuksia siitä, että se todellisuus rakentuukin enemmän niissä kertomuksissa, mitä me kerrotaan. Että ongelmat niin kuin luovat ennemmin niitä systeemejä kuin systeemit ongelmia, ja niinpä se muutos on sitten sitä, että niin kuin ne kertomukset tulevat toisenlaiseksi, jolloin asiat saavat toisenlaisia merkityksiä. Mutta tämä on hyvin ongelmallinen, koska sehän on edelleenkin vielä tämmöisen niin kuin kartesiolaisen dualismin sisällä, koska siinä ajatellaan, että se on ne kertomukset, jotka tekee sen muutoksen, ja sitten me jäämme sen ulkopuolelle. Minun ruumiini jää tämän niin kuin koskemattomaksi tässä yhteydessä. Ja siihen liittyy tämä tämmöinen, John Crombie puhui tämmöistä affective turn, mutta mä ehkä tykkään enemmän tämmöisen amerikkalaisen filosofin kuin Maxine Cheese Johnstonin ajatusta. Hän oli sairaanhoitaja, tanssiterapeutti, nykyään filosofi, ja hän puhuu liikkeestä. Liike on ensimmäinen kieli. Ja hän puhuu tämmöisestä the corporeal turn, johon me kaikki osallistumme niin kuin ruumiin liikkeelle, joka on aina ennen puhuttua kieltä. Ja niinpä tämä dialogisuuskin on myös ruumiin toimintaa, liikkeitä ja liikettä, ikään kuin tanssia toistemme kanssa koko ajan. Ja toinen merkittävä henkilö on tämmöinen Colvin Trevarthen, jonka mä todella niin kuin toivoisin, että myös kaikki sosiaalityöntekijät tietää. Kuinka moni on kuullut Colvin Trevarthenista täällä? Hyvä. Hävetkää loput, jotka te olette tehneet. Ensimmäiseksi, kun menette illalla kotiin, niin googlaatte ja katsotte YouTubesta hänen filmejään ja niin poispäin. Koska hän oli se, joka todella niin kuin avasi ymmärryksen tutkimuksillaan siihen, että kuinka se pieni vauva on aktiivinen osallistuja. Ja hän puhui tästä musikaalisuudesta, miten me virittäydymme toisiimme rytmisesti ja melodisesti. Ja hän on biologi, hän ei ole psykologi, hän aina korostaa sitä, että minähän olen biologi, joka on ihan jännä ajatus. Ihan samalla linjalla on tietysti tämä Mihail Pahtinin ajatus siitä, että kun me virittäydymme toisiimme, niin mä en voi koskaan tuntea itseä, oppia tuntemaan itseä itsessäni, vaan mä näen itseni sinun silmissäsi siinä vastauksessa, minkä mä saan itselleni. Ja koko ajan. Ja se vastaus on tämmöistä välittämätöntä. Siis se tärkeä puoli on se, että se ei välity sanoja ja kielen kautta, vaan se tapahtuu millisekunneissa. Mun ruumis niin kuin kokee tämän, mitä me tässä on. Ja tämähän on taas niin kuin hyvin tärkeä, jos me ajatellaan asiakastilanteita, missä me ollaan mukana. Että minkälaisen vastauksen ihmiset saavat minun silmistäni. Silmät on tietysti ihan konkreettinenkin, mutta ehkä myös vähän metaforinen ajatus siitä. Millä tavalla mä hyväksyn sen ja millä tavalla mä toivotan tervetulleeksi ja on avoin ja kaikki tämä siitä. Ja kaikki liikkeet, aistimukset ja tunteet luo sen ihmisen mielen ruumiillisena kokemuksina suhteissa, jossa me rakennamme sitä kaikilla teoilla. Siis nimenomaan se, että se on ruumiillista, mutta se on suhteissa olemista ja suhteista koostumista. Suomen kieli on taas vähän köyhä, koska näissä anglosaksisissa kielissä puhutaan tämmöistä relationaalisuudesta. Meillä ei ole oikein semmoista vastaavaa sanaa sen sanomiseen, mutta siis se sisältää koko ajan sen kaiken, että kummankin puolen ne suhteet, mitä tulee tähän väliin ja ne, mitä minä niin kuin kannan mukana kokemuksissani. No joo.
sepä siitä ikään kuin ajatuksista siitä, että millä tavalla, minkälaista niin kuin aikaa mun mielessä näiden ihmiskuvan muutoksen suhteen me ollaan elämässä ja sitten vielä, että ne todellakin niin kuin näkyy suoraan kaikissa näissä kolmessa kysymyksissä, että miten me ymmärrämme suhteet, miten me ymmärrämme muutoksen ja minkälaisessa merkityksessä aika on siinä. Mutta tietysti se tekee niin kuin näitä kaikkia ilmiöitä paljon kompleksisemmaksi kuin mitä me olemme niistä ajatelleet. Mutta jos ajattelee, että millä tavalla se sitten näkyy siinä, miten tietoa tuotetaan siitä niistä tutkimukseen liittyen, niin niistä joku sana. Mä oon ottanut kolme tapaa, tämmöistä erilaista tapaa niin kuin ajatella sitä, että millä tavalla me tuotetaan tietoa siitä ikään kuin kohteesta, mitä me hahmotetaan kohteeksi. Ja nämä ei ole missään muussa järjestyksessä kuin vain siinä, että mä itse olen ollut mukana kokemassa kaikkia näitä tapoja. Se mun lähtökohta oli varmaankin liittyen tähän 80-luvulla kävin systeemisen perheterapiakoulutuksen, mutta oli myös paljon kiinnostunut, tämä ei ole vain niin kuin siihen perheeseen liittyvä, koska mä oon paljon tehnyt työtä yksilöiden kanssa ja niin poispäin. Mutta niin kuin onko se sitten yksilö tai vuorovaikutuskokonaisuus, kuten perhe, niin ajatus on se, että sillä systeemillä on joku tämmöinen itsemääräytyvä voima. Puhutaan paljon homeostaasista, siis siitä, että kuinka systeemin funktio on tämmöisen oman tasapainon ylläpitämisen tavoite. No se on tietysti itsestäänselvä juttu yhtä hyvin perheessä kuin vaikkapa niin kuin yhden yksilön kohdalla. Ja se muutos tapahtuu tietysti sen logiikan mukaisesti, mutta kun tulee ongelmia, niin se muutos tulee sitten kuitenkin jostakin ulkopuolelta, joidenkin terapeutin ja joidenkin auttajien toimenpiteiden seurauksena. No toinen tapa, joka meidän kentässä on sitten lähellä tämmöistä niin kuin luonnontiedettä olevat suorat syy-seuraussuhteet, lineaariset mallit, jotka liittyvät paljon niin kuin tämmöisen lääketieteellisen tutkimuksen perinteeseen, mutta lähtökohtahan niin kuin näiden tutkimusten käytölle meidän tieteessä oli, että niitä ensimmäisenä käytettiin tämmöisten viljasatoisuuden tutkimuksessa, jossa halutaan niin kuin verrata, että millä tavalla tämä viljalajike itää verrattuna tuohon ja tehdään hyvin kontrolloidut olosuhteet siihen. Ja sitä analogiaa sitten on sovellettu näihin meidän niin kuin vuorovaikutuskuvioihin, jotka edellyttää sitä, että asiat pitää todella niin kuin yksinkertaista, että sitä voidaan tutkia. No sitten tämä kolmas on tämä, niin kuin, tämä relationaalinen, missä me elämme kaikissa suhteissa, joissa muutos tapahtuu tässä ja nyt kaikkia muuttaen. Ja muutoksen tekijä ei voi koskaan olla ulkopuolella, vaan mä olen aina osallisena siinä, minkä kanssa olen tekemisissä ja myös mitä tutkin. Systeemit, jos ajattelee systeemit muutoksen kohteena, niin todellakin ajatellaan, että niillä on joku tämmöinen autonomia, että ne toimivat itse, mutta sen muutoksen ymmärtäminen edellyttää systeemin ymmärtämistä. Nähtiin esimerkiksi, paljon puhuttiin siitä, että jos joku tulee psykoottiseksi, niin sillä psykoosilla on joku funktio sen perhesysteemin kannalta. Suunniteltiin paljon erilaisia interventioita, paradokseja, millä saadaan se perheen jäsenet toimimaan toistensa kanssa eri tavalla. Tämä on hyvin haasteellinen tilanne oli tutkimukselle, koska siinä luotiin semmoinen ikään kuin omanlainen logiikka. Ja se johti siihen, että tämän kaltaiseen terapeuttiseen työhön liittyvä tutkimus loppui melkein kokonaan, joka on ollut hyvin harmillista kentälle. Sitä, koska ei ole semmoisia ilmiöitä, että mitä voidaan mitata siinä. Oikeastaan vain KKT viittaa siis kognitiiviseen käyttäytymisterapiaan, joka on hyvin suuri poikkeus. Mä oon hyvin kateellinen niille tässä suhteessa, koska mitä hyvänsä he on tehneet, he on aina tehneet tutkimusta siihen, vaikka se tutkimus on hyvin niin kuin semmoista naivia, mutta joka tapauksessa koko kehittämistyö on mennyt sen puitteissa. No sitten taas jos ajattelee tätä tämmöistä suoraa syy-seuraus
ei syysseuraus, vaan syyseuraus niin kuin suhdetta. Se on todellakin, lähtökohta on se, että ajatellaan, että hoito tai mikä hyvänsä auttamistoimenpite on ikään kuin tämmöinen pilleri, jonka vaikutusta sitten halutaan seurata, että meillä on tämä ja tämä toimenpide, niin se sitten oli. Mä kuuntelin vähän aamupäivällä tätä keskustelua tässä ja mä en voinut vähän välttää sitä niin kuin samanlaista ajatusta tässä, mitä te pohditte tämän sosiaalityön ja lastensuojelun alalla. Siis kun siinä keskustelussa, mitä mä kuulin, niin mä kuulin, että on vähän ajatus se, että nämä sosiaalityön toimenpiteet ovat ikään kuin vakio. Ja sitten katsotaan, että mikä on niiden vaikutus. Ja sehän on niin kuin tämmöisen luonnontieteellisen ajattelun hiipimistä tähän, koska nehän ei minun mielessäni, niin kuin terapiassakaan, ne ei koskaan voi olla vakio. Ne ei ole koskaan samoja, vaan ne ovat aina kussakin tilanteessa määrittyviä. Mutta tämä luonnollinen tämmöinen syy-seuraussuhdeajatteluhan luo sitten tämmöisiä kontrolloituja tutkimusasetelmia, joissa ajatellaan, että yksi tekijä on se vaikuttava tekijä, ja kaikki muut tekijät kontrolloidaan siitä asetelmasta, jotta saadaan selville, kuinka paljon tämä yksi metodi vaikuttaa siihen, mikä on tulossa. Ja sillä saadaan täsmällistä tietoa, mutta se ei ole validia, että on paljon psykoterapiatutkimuksen alueella tietoa, joka kertoo siitä, että 20% tämmöisen yhden metodin tutkimuksesta häviää, siitä tehosta häviää, kun sitä sovelletaan käytännön olosuhteisiin. Siltä on valtavasti 90% tutkimuksestahan on tämmöistä tutkimusta ja sen validius on todellakin heikko. Sitten on tämä, että millä tavalla se tietoa voidaan ikään kuin luoda sitten siinä, jossa me itse olemme osallisena niissä suhdekokonaisuuksissa, ja se muutos tapahtuu tässä ja nyt, ja vielä niin, että me ikään kuin aistimme niitä muutosta. Sitä voidaan todentaa, voidaan myös niin kuin mitata, ja ei ne niin kuin mittaukset ole vaarallisia, mutta tärkeintä on juuri se, että ymmärtää sen, että enää ei liikuta sellaisen niin kuin ikään kuin suoraviivaisen vaikutusmekanismin etsimisen kentässä, vaan me pyritään ikään kuin löytämään kuvauksia siitä, että miten jotkut ilmiöt vaikuttaa. Kyllähän ihmisiltä voidaan pyytää esimerkiksi täyttämään vaikkapa jotain kyselylomakkeita, jossa ne kertoo, että miten ne voi nyt ja sitten miten ne voi vähän ajan päästä, ja me nähdään siinä, miten ilmiöt tapahtuvat. Mä olen mun omassa piirissä, esimerkiksi perheterapeuttien ja psykoterapeuttien piirissä, paljon puhunut siitä, että meidän tämmöiset oppi-isät 80-90-luvulla tekivät todella suuren karhunpalveluksen, kun tämmöinen näkökulma tutkimukseen pantiin pannaan, että ei voida niin kuin ikään kuin kysyä tai selvittää jotakin myös niin kuin mittareilla, miten se on. Tärkeintä ei ole se, vaan tärkeintä on se, että minkälaiseen asetelmaan tämä tieto ikään kuin asettuu. Mutta on hyvin tärkeää, että se ei koskaan jää ainoaksi tiedoksi, vaan ihan samalla tavalla yhdyn tuohon edelliseen puhujaan siitä, että pitää olla ilmiön moninaisuuden tunnistavaa, jossa tietoa kerätään hyvin monilla tavoilla ja sitä kaikkia tietoa käytetään sitten. Ja tietysti kaikkia menetelmiä, yhtä hyvin laadullisia kuin tilastollisia ja niin edelleen. Ja tällaisen tutkimuksen validius on sitten niin kuin paljon korkeampi, koska se liittyy suoraan elämään, mutta se on myös paljon haastavampaa kuin semmoinen yksinkertainen kokeellinen tutkimus. Jos ajattelee mitä sitten näissä tutkimuksissa yleensä muutoksesta on todettu, jotka nyt lähtee vähän moninaisemmin niitä ilmiöitä esittämään, niin ihan joitain yksinkertaisia kertauksia psykoterapiatutkimuksen alueelta. Ensinnäkin niin useinkin semmoinen yllättävä tieto on, että kun tutkitaan psykoterapiaa tai tutkitaan tämmöistä psykologista auttamista, tämä psykoterapia on hyvin yleinen käsite, ei mitenkään spesifiä, niin on todettu, että se on hyvin auttavaa. 80% ihmisistä hyötyy siitä jollakin tavalla. Noin puolet tai yli puolet vähän ongelmasta riippuen toipuu siitä ongelmastaan. Ja se vaikuttaa suhteellisen nopeasti 6-7 kerran jälkeen on jo näkyvissä se, että onko sillä niin kuin vaikutuksia siihen elämään vai ei. Ja sitten ne merkittävät jutut, jotka tulee siitä, että tämmöinen menetelmien välillä
ei ole paljonkaan. Eri menetelmien välillä ei ole paljonkaan eroa, mutta se myös vaikuttaa paremmin kuin lääkehoito. Ja tämä menetelmien välisen eron ikään kuin häviäminen, sehän liittyy paljon tämmöisiin, mitä puhutaan tämmöisistä common factors, siis tämmöisten vaikuttavien yhteisten tekijöiden ilmiöistä. Erityisesti tämmöinen Michael J. Lambert ja hänen ryhmänsä Yhdysvalloissa on tehnyt paljon sitä tutkimuksesta, jossa he ovat niin kuin todenneet, että terapiassa vaikuttaa yhteiset tekijät erityisiä enemmän. Ja sitten toinen semmoinen hyvin merkittävä havainto, ehkä vieläkin merkittävämpi, on tämmöinen Bruce Van Bolt, Jerome Frank aikanaan. Tämä Bruce Van Bolt niin kuin hyvin paljon tehnyt sitä työtä. Hän puhuu tämmöistä kontekstuaalisesta ajattelusta, ja he ovat osoittaneet, että eri terapiasuuntien sisällä on työntekijöiden välillä enemmän eroja kuin niiden välillä. Ja ei olekaan niin, että ikään kuin uskollisuus tälle menetelmälle on se, joka auttaa, vaan enemmän, että löytää semmoisen oman tavan olla suhteissa ihmisiin. Ja jos mä ikään kuin seuraan sitä logiikkaa, mikä on minun luontava tapa, niin silloin mä voin olla enemmän avuksi ihmisille kuin jos mä ajattelen, että mulla on joku eksakti manuaali, mitä mun pitää seurata. Yleensähän tämä common factors-kiekko on esitetty tuolla tavalla. Tuo nyt on jo 15 vuoden takaa, ja Michael J. Lambert ei enää hyväksyisi tuota, mutta kuitenkin siis ajatellaan, että 40% kaikesta muutoksesta, mitä auttamistyössä tapahtuu, tulee niistä elämän asioista, mitä ihmisille tapahtuu, riippumatta siitä, onko tämä meidän suhde olemassa tai ei. Siis puolet ehkä kaikesta tulee semmoisista asioista, joille ei voi antaa mitään niin kuin määrettä, että mitä ne on. Mutta sitten on se tärkeä juttu, joka on tietysti meidän työlle hyvin keskeinen, on tämä, että 30% niin kuin siitä muutoksesta, kolmasosa tulee tämmöisistä suhteisiin liittyvistä tekijöitä. Ja ne on ihan niin kuin tämmöisiä tavanomaisia hyvien ihmissuhteiden kriteerejä. Kunnioitus, arvostus, ei-kriittisyys, positiivinen asenne ja niin edelleen. Että tämmöisessä psykologisessa auttamistyössä välittyy ikään kuin tämmöiset inhimilliset perusarvot, ja ne niin kuin näyttävät olevan eniten mistään muista tekijöistä, niin kuin meidän työssä vaikuttavissa tekijöistä, jotka vaikuttavat siihen muutokseen. Ja sitten vain 15% erityiseen terapiamenetelmiin. No, tämä on se, mitä Michael J. Lambert ei enää hyväksy. Hän sanoi, että ei se ole näin suuri. Se on 7-8%, joka tulee niin kuin eri menetelmistä, mitä hän sanoo. Mutta tietysti sillä on myös se merkitys, että kyllä niillä on merkitystä. Siis jos me opetellaan jotain tapaa, niin kyllähän ne auttaa meitä orientoitumaan siinä kentässä, miten me hahmotutaan, ja auttaa tekemään hyviä asioita, jotta me päästään suhteisiin ja niin edelleen. Mutta todellakin niin, että ei se menetelmä, vaan se. No sitten siinä on tuommoinen placebo-tekijä, joka on siis yleensä tämmöinen toivo tai toive siitä, että nyt asiat alkaa tulla ratkaistuksi, kun minä hakeudun hoitoon. Että vuoden olen kärvistellyt tätä torikauhua tai mitä vain, ja nyt sitten kun menen psykologin puheelle, niin kyllähän se siitä sitten. Ja se on ihan totta. Se jo niin kuin vaikuttaa asioihin. Mäpä hyppään nuo esimerkit yli, jos mulla on mulla oli pari esimerkkiä tämmöisestä niin kuin mä nyt nopeasti sitten sanon kuitenkin tämän toisen, kun mä olen malta. Mä ajattelin niin kun ottaa esimerkin semmoisista kahdesta eri tutkimuksesta, mitä itse olen tehnyt toisen liittyen näihin avoimen dialogin hoitomallista tehtyihin tutkimuksiin niin kun tuolla Länsi-Pohjan alueella, jotka on todella osoittanut, että ne tuottaa hyvin tulosta, ja sitten vielä kerrattiin 10 vuoden jälkeen ja todettiin, että se pysyy se tulos, joka on erilaista kuin näihin laboratoriotutkimuksiin tuloksiin, koska niillä 20% hävisi siitä, mutta kun me tehtiin 10 vuoden kuluttua tutkimus, niin ilmeni, että se tulos säilyy. Kun se tehdään luonnollisissa olosuhteissa ja kun ei pyritä niin kuin ikään kuin selittämään sitä.
No tämä viimeinen asia, minkä minä nyt kerron, siis on tämä, meillä oli tämmöinen pariterapian, dialogiset narratiiviset prosessit masennuksen pariterapiassa. Kolmen sairaanhoitopiirin alueella masennuksen vuoksi hoitoon hakeutuneille ihmisille ehdotettiin, että jos haluatte, niin voisitte tulla hoitoon yhdessä puolisonne kanssa. Ja sitten heidät ikään kuin satunnaistettiin semmoisiin, jotka saa hyvää tavanomaista hoitoa, ja niihin, jotka sitten kävi pariterapiaan. Tämä oli hyvin lähellä tämmöistä kokeellista tutkimusta, mutta se oli semmoinen luonnollinen tutkimus, koska ei siinä millään tavalla kontrolloidu, mitä tapahtuu muuten. Ja no ensinnäkin tuli semmoinen ero, että hoitokontaktia tarvii merkitsevästi vähemmän ne, joilla puoliso oli mukana siinä hoidossa. Hyvin tärkeä havainto jo sinällään. Ne tarvii myös muita hoitoja paljon vähemmän. Ja sitten ne toipu masennuksesta. Tämähän on tämmöinen yksinkertainen masennuksen kysely. Vähän paremmin kuin ne, ainakin nopeammin kuin ne, jotka tuli yksin, ja sitten myös se tulos näytti pysyvän. No tämä on se, minkä takia mä nyt halusin tämän näyttää. Sitten me tässä tutkimuksessa alettiin niin kuin ottaen käyttöön tämmöisiä niin kuin arviointeja, jossa joka keskustelun ekää ennen että jälkeen asiakkaat täyttää semmoisen hyvin yksinkertaisen viivakyselyn, kuinka voitte. Ja tämä on niin kuin minusta hirveän hyvä ajatus siihen, että millä tavalla ihmiset osallistuu siihen tietoon ja millä tavalla se tieto niin kuin rakentuu. Tämä on tietysti tämmöinen niin kuin ideaali, että nämä ihmiset ovat, nämä kurvit ovat, kuvaavat ensinnäkin siitä, nuo ylimmät käyrät sitä, että miten he ovat kokeneet nämä istunnot, he ovat kokeneet ne hirveän hyvin, ja nämä alemmat käyrät niiden puolisoiden osalta, että millä tavalla he ovat tarvinneet muutostarvetta, ja kummallakin on täällä alussa aika hyvä tilanne, ja istuntojen edetessä kaikki menevät kohti onnelaa. Näin tietysti kaikki psykoterapeutit toivoo, että pitäisi olla. Mutta hups, sitten voi käydä näinkin. Sitten ei tule mitään järkeä, että mennään ylös ja alas ja ei tapahdu, joka on hirveän tärkeä informaatio, mitä me voidaan sitten saada välittömästi sen prosessin kuluessa, eikä vain, että se tieto tulee jotenkin jälkeenpäin siellä, missä sitten olemmekaan. Nämä katkothan tarkoittaa sitä, että kaikki asiakkaat eivät ole olleet kaikilla istunnoilla ja niin edelleen, ja näiden asiakkaiden, esimerkiksi toisen asiakkaan kohdalla on alussa tapahtunut paranemista, mutta sitten on niin kuin asiat mennyt huonompaan suuntaan. No tässä on myös siis semmoisia elämäntilanteita vaikuttamassa, että heidän syntymässä oleva lapsi kuoli ja niin poispäin ja niin poispäin, että siinä on niin kuin semmoisia asioita. Mutta nämä on hyvin informatiivisia kertomaan siitä, että millä tavalla meidän työ voi olla avuksi. No joo, mutta sitten se ihan viimeinen juttu. En mä nyt tiedä, onko mulla nyt enää sen kummempaa lisää, mutta ehkä vain jotenkin kysyen kiteyttää sitä, että mitä se kaikki niin kuin vaikuttaisi, jos lähtee ikään kuin seuraamaan sitä tämmöistä suurta ihmiskuvan muutosta, mikä on tapahtumassa. Että millä tavalla meidän oma asenne vaikuttaa siihen, miten me ymmärrämme ongelmat, elämät ja tietysti myös sen, mitä me tutkimme ja minkälaista tietoa me on. Ja millä tavalla niihin voisi vaikuttaa. Voidaanko me ikään kuin muuttaa sitä omaa asennetta enemmän siihen suuntaan, että elämälle tulisi enemmän tilaa siinä kaikessa. Ei odottaa sitä muutosta, vaan ymmärtää, että vaikkapa se eilinen keskustelu, niin se oli osa elämää, joka koko ajan menee. Asiakkaiden ongelmien luonne ja sen merkitys elämään, jos se, ja niin kuin ikään kuin ottaa etäisyyttä siihen, että ne eivät ole vain tämmöisiä diagnooseilla määriteltyjä ongelmia tai oireita, joita pitää vähentää ja poistaa, vaan esimerkiksi itse on paljon, kun on työskentely ihmisten kanssa, joilla on psykoottisia kokemuksia, niin ymmärtää, että siinä kokemuksessaan he puhuvat tavattoman tärkeistä asioista, joista koskaan aikaisemmin ne eivät ole puhuneet. Ja niinpä niin kuin se, ikään kuin se kiinnostus tulisi olla siihen, että mitä hän on. Tai eilen siinä verkostokokouksessa tämä nuori tyttö, joka niin ahisti, ettei hän tullut, niin sitten hän lähetti pitkän tekstiviestin sen äidilleen sen keskustelun aikana. Ja sitten se äiti luki sen ja sitten me vastattiin sille ja niin edelleen. Sillä tavalla se tuli mukaan siihen prosessiin.
Ja sitten tämä viimeinen kysymys, tämä suhteen luominen. Ja mulle tämä tämmöinen tietysti dialoginen ajatus, niin se on semmoinen ääripää siinä. Haluan olla siinä ääripäässä. Tunnen oloni hyvin kotoisaksi siellä. Se suhde on itsestäänselvyys. No sitten vähän aikaa sitten olin samassa seminaarissa puhumassa suhteen merkityksestä, niin kuin tuota terapiatilanteessa oli kognitiivinen käyttäytymisterapia, joka sanoi päinvastoin, että suhteen merkitystä on ylikorostettu, että ne ovat ne menetelmät, jotka vaikuttaa. Mutta että siis se, mitä mä nyt yritän tässä kaupata, niin on juuri sitä, että, tuota, että se on itseisarvo. Niin kuin sanoin, että jos emme hengitä, kuolemme. Jos emme ole dialogissa, kuolemme. Ja sitähän me voidaan olla meidän asiakkaiden kanssa hengittää. Ja tietysti myös ajatella, että sellainen hengitys voisi tulla meidän tutkimuksen kohteeksi. Kiitos.